on nyt! Kato, jos se lähtee vetämään, niin ajota siihen suuntiin! Pidät sen temmo itselläs koko ajan ja otteet itselläs. Joosti, paina alle, paina alle. Kunnon kravaatti. Ja heti ohi, heti ohi. Joosti. Paine tiukaks, päätä ylöspäin. Päätä ylöspäin. Underhookki itselläs. Underhookki kuntoon! Underhookki kuntoon! Joost, paas underhookki! Joost, underhookki ja crossface! Kun on paine naamalle! Joost, nyt lähdet nostaa omaa persettä ylös, kuljettaa kaverin olkapäitä ylöspäin! Just noi! Nosta omaa persettä hiukan ylös! Enemmän painetta yläkropalle! Just noi! Just noi! Pidä se jalka siellä! Nyt on hyvä paikka! Just! Persettä rohkeasti ylös! Underhookki takasi! Underhookki takasi! Just! Laittaa seatbeltinki siitä! Päällimmäinen ranne haltuu! Päällimmäinen ranne haltuu. Sit tiukkana. Just. Ja lantio mattoo. Oma lantio ja ottamaa just noin. Nyt pidä tasaisen paine. On tiukassa. Tasainen paine. Selkä, selkä. Joo. Yes. Toinen käsi purkaa ranteita. Toinen käsi kuristaa! Toinen käsi purkaa ranteita, toinen kuristaa! Joo, 4-0! Kunnon prässi leuaa alle! Toinen käsi purkaa ranteita, toinen kuristaa! Just. Nyt oikea käsi leuan alle! Oikea käsi leuan alle! Oikein käsi leuan alle! Nyt on se grippi, just noin! Oikein käsi, just! Ja sitten, käden tiukkaa yhteen! Käden ihan tiukkaa yhteen! Anna mennä vaan! Vasuri purkaa rannetta! Vasen purkaa, oikein kuristaa! Anna mennä! Heti se ote kunnon kiinni, et se saa mitään hyökkää. Kato otteet itselles, sulla oli käsi siellä. Just noin. Vasuri purkaa oikee leualle, leualle vaan. Syötä pitkälle oikee käsi siitä leuan päältä ja sit rutistetaan. Joo, ja sit tiukka, ihan sinne niskalle, ei takaraivolle, vaan niskalle se toinen käsi. Just noin, just noin, tasainen puristus, kaikki nippuu, siihen loppuu, siihen loppuu. Just noin, puristamaan rauhassa, tasaisesti, tasaisesti. Käsi ihan niskalle, kun sä olet, ei takaraidolle. Uusiks vaan. Uusiks vaan. Minuutti 20, 4-0 johto. Pidät sen selän.
Pidä se selkä. Just. Siinä on hyvä kuristella. Siellä pysyy, ei lähde mihinkään sieltä. 48 sekuntia. Ole minuutti enää. Päälle. Nyt vaan pysyt päällä. Lantio painavana. Just. 30 sekuntia, pidä siinä. Muista se alempi jalka, sä oot pitää sen paikallaan. Yes. Heitä voltti. Heitä voltti.